Tässä videossa annamme käyttäjille ohjeet, miten mainospannerit ladataan Forumstarin paikallislehtiin. Kun olet henkilökohtaisesti rekisteröitynyt Forumstariin sekä lisännyt yrityksesi tai yhdistyksesi Forumstarin listausluetteloon lisää uusi yritys tai lisää uusi yhdistys linkeistä, niin sen jälkeen sinulla on oikeus ladata mainospannereita kaikkiin Forumstarin 300 paikallislehteen. Jokaisessa Forumstar-paikallislehdessä on 145 mainospanneripaikkaa. Yhdelle sivulle on mahdollista ladata 5 mainosta, 3 banneria oikeaan sivupalkkiin ja 2 banneria yläpalkkiin. Bannerin hinta on mainoksen koosta, sijaintipaikasta sivustolla ja paikkakunnasta riippumatta vain 1 euro per vuorokausi plus arvonlisävero. Katso kirjallisista ohjeista bannereiden maksimikoot. Mainospannerien laittaminen Forumstariin on pyritty tekemään niin helposti ymmärrettäväksi, että sen ei pitäisi tuottaa kenellekään ongelmia, kunhan vain muistaa seurata tarkasti annettuja ohjeita. Muistithan myös, että sinun tulee olla sisäänkirjautuneena sivustolla, jotta mainospannereiden lataaminen onnistuu. No niin, mainospannerin lataaminen sivustolle voi alkaa. Oletko valmis? Laitamme testibannerin Forumstar Sotkamon paikallislehden etusivulle oikeaan sivupalkkiin. Seuraa hiiren kurssoria tarkasti, niin huomaat, miten helposti kaikki käy. Vie hiiren kurssori linkkitekstin mainoksenteko Forumstarin päälle. Ja klikkaa linkkiä. Avautuneelta sivulta lisää mainospanerikentästä valitsemme tässä esimerkkitapauksessa mainoksen sijaintivalikosta oikean sivupalkin, minne siis haluamme bannerimme sijoittuman Forumstarin Sotkamon paikallislehdessä. Paikkakunnat valikosta valitsemme tietenkin Sotkamon, jonka lisäämme lisäpainikkeella valitut paikkakunnat valikkoon. Kas näin. Sen jälkeen mainospaikat valikosta valitsemme mainospaikaksi etusivun. Jos haluat, että mainospannerisi toimii linkkinä jollekin toiselle sivustolle, esimerkiksi omalle kotisivullesi, niin kirjoita kotisivusi täydellinen osoite kohteen URL-laatikkoon. Hiiren kohdistustekstilaatikkoon voit kirjoittaa sanan tai lyhyen lauseen, joka näkyy vierailijalle, kun kurssori viedään sivustolla mainospannerisi päälle. Klikkaa tämän jälkeen liitetiedostot linkkiä, mistä ladataan bannerit sivustolle. Selaa tai valitse painikkeella pääset omalle tietokoneellesi, jonka tiedostosta valitse haluamasi mainospanneri. Tarkista vielä kerran, että valitsemasi banneri ei ylitä bannereille annettuja maksimikokoja. Aktivoi banneri ja klikkaa Avaa painiketta. Banneri siirtyy automaattisesti Liitä uusi tiedosto -laatikkoon. Klikkaa Liitä painiketta ja mainospannerisi latautuu näin sivustolle. Valitse sen jälkeen ajankohta valikosta mainoksesi alkamis- ja loppumispäivämäärä.
Lopuksi klikkaa Tallenna painiketta. Ohjelma tuo näkyviin avautuneella sivulla bannerisi, jos valitussa Forum Star paikallislehdessä on löytynyt vapaata mainostilaa. Mainospaikan ollessa varattu, ohjelma näyttää kalenterikuvana kyseisen mainospaikan vapaat päivämäärät. Tässä esimerkkitapauksessa Sotkamon lehden etusivulta löytyi vapaa mainospaikka. Jos haluat maksaa mainoksi välittömästi, niin klikkaa sivun yläosassa oikealla olevaa käyttäjätunnuslinkkiäsi, tässä tapauksessa Eurofor-käyttäjätunnusta. Avautuneella sivulla klikkaa Tilaukset painiketta. Sen jälkeen klikkaa Näytä linkkiä, joka on lataamasi mainospannerin kokonaishinnan oikealla puolella. Maksulaatikkoon ilmestyy Suomen Verkkomaksut Oyn Maksa tästä -painike, jota klikkaamalla pääset suorittamaan mainospannerisi maksamisen valitsemassasi verkkopankissa turvallisesti seuraamalla annettuja ohjeita. Näin helposti se kävi. Ja nyt tarkastamme, että testipannerimme on suunnitelmamme mukaan julkaistu Forum Starin Sotkamon paikallislehden etusivulla. Ja sieltähän se löytyi. Forum Starin ylläpitoon voi aina ottaa sähköpostilla yhteyttä, jos kysymyksiä ilmenee mainospannereiden lataamisesta sivustolle.